Hyvät katsojat, tervetuloa Miksi juuri Israel-ohjelman pariin. Tänään olemme Balderin salissa Helsingin Aleksanterin kadulla ja meillä on edessä mielenkiintoinen tilaisuus otsikolla Israel ja uusi Lähi-Itä. Kuulemme tässä ohjelmassa pätkiä kansanedustaja Antero Laukkasen puheenvuorosta ja hieman pidemmän osuuden professoridosentti Markku Ruotsilan pitämästä luennosta. Kiitos, että olet tässäkin puolituntisessa jälleen mukana. Muutaman asian poimin tästä meidän liittokokouksen päätöksistä. Ensinnäkin me olemme modernisoimassa itseämme. Päätimme nimittäin tänään lanseerata virtuaalisen Suomi-Israel-yhdistyksen. Ja niin, mitähän se mahtaa sisältää? Kerronpa ensiksi se, että mikä on tämmöinen perinteinen Suomi-Israel-yhdistys. Ensimmäinen Suomi-Israel-yhdistys perustettiin vuonna 1954. Ja sen yhdistyksen perustajana ja ensimmäisenä puheenjohtajana 22 vuoden ajan oli moninkertainen pääministeri, moninkertainen eduskunnan puhemies K.A. Fagerholm. Ja tätä perintöä olemme Suomi-Israel-yhdistysten liitossa jatkaneet kohta 70 vuotta. Ja tällä hetkellä meillä on 8 paikallisyhdistystä aktiivisena eri puolilla Suomea. Mutta tänä päivänä yhdistystoiminta, niin kuin kaikki tutkimukset ovat kertoneet, se on hiipumaan päin. Ja enemmänkin on tilausta verkottumiselle ja ehkä sitä kautta syntyvälle aktivismille. Ja me olemme tänään päättäneet todellakin lanseerata virtuaalisen Suomi-Israel-yhdistyksen, joka lähtökohtaisesti on toki yhdistysmuotoinen, mutta me tulemme eri puolille Suomea perustamaan toimintasoluja. Ja päinvastoin kuin tähän asti, jolloin joka paikkaan on perustettu yhdistys, niin enää ei perustetakaan yhdistyksiä, vaan olet sitten tervetullut liittymään tai perustamaan toimintasolun, toimintatiimin, missä päin Suomea sitten oletkin. Ja voit sen tiimisi kautta kytkeytyä mukaan Suomi-Israel-yhdistysten liiton toimintaan ja saada sitten meiltä tukea tähän yhteiseen harjoitukseen. Toinen merkittävä asia, josta tänään teimme päätöksen, päätimme ryhtyä vakavissamme valmistelemaan Suomen Israel-instituuttia. Kysymyksessä on lähtökohtaisesti vielä tarkemmin hahmottamaton, mutta hyvin rikkaasti visioitu toiminta, jossa tulemme lisäämään tieteelliseltä pohjalta tutkimukseen perustuen Israelin tuntemusta Suomen maassa. Tänä päivänä näemme, että Israel ei nauti kaikissa kansalaispiireissä kovinkaan suurta suosiota. Hyvin paljon on liikkeellä väärää tietoa. Ja me haluamme korjata sitä. Me haluamme tuoda todellisuuden Israelista. Haluamme kohdata ne narratiivit, joita Israeliin ja sen ympäristöön liittyy. Haluamme käsitellä niitä ja haluamme vaikuttaa Israelin ystävinä, ei millään erillisellä keksityllä narratiivilla, vaan tosiasioilla, mitä Lähi-Idässä Israelin ympärillä tapahtuu. Ja yksi tämän suuntainen asia on tietysti tämän illan tapahtumamme Israel ja uusi Lähi-Itä. Kolmantena asiana haluaisin nostaa esiin, kaivaa itse asiassa historiallisen asian esiin. Ja tähän samaan hetkeen pyytäisinkin jo Keren Kajemetin toiminnanjohtaja Eetel Salutskia tulemaan tänne eteen, joka saapuu raikuvien aplodien saattelemana. Ja Eetel, annan tämän mikrofonin sinulle sitten, niin johonka voit puhua. Mutta tuletko niin, että äänesi menee myös tuonne TV-kameraan ja sitä kautta globaaliin levitykseen? Suomi-Israel-yhdistyksen ensimmäinen puheenjohtaja siis oli K.A. Fagerholm. Ja
Tänään tässä liittokokouksessa mietimme erinäköisiä aloitteita ja hankkeita, ja ikään kuin sieltä historian lehdiltä nousi esiin K.A. Fagerholm-metsä, joka on joskus Israeliin perustettu. Ja Eettel, sinä olet Keren Kajemet Finlandin, eli juutalaisen kansallisrahaston Suomen puheenjohtaja. Niin kerrotko vähän ensiksi, mitä tämä Keren Kajemet tekee täällä Suomessa, ja sitten lyhyesti, mitä tuo K.A. Fagerholm-metsä, mikä se on? Niin, hyvää iltaa teille kaikille. Joo, eli Keren Kajemet Finland siis kuuluu maailmanlaajuiseen järjestöön, Keren Kajemet Israel, eli pääpaikkamme on Jerusalemissa. Me olemme täällä Suomessa toimineet jo yli 100 vuotta, eli vuodesta 1918. Ja meidän kautta voi sitten istuttaa puita erilaisiin suomalaisiin metsiin. Niitä on runsaasti aikanaan istutettu ympäri Israelia. Ja näin ihmiset voivat esimerkiksi onnitella läheisiään tai sukulaisiaan merkkipäiviksi. Tai sitten hautajaisiin, niin kukkapuskan sijaan voi sitten istuttaa puita tämän henkilön muistoksi. Ja mitä tulee tähän K.A. Fagerholm-metsään, niin se todella se on siis perustettu 1985. Eli se on ollut vuosi sen jälkeen, kun ministeri K.A. Fagerholm kuoli vuonna 1984. Ja se sijaitsee semmoinen paikka kuin Tzanoach, niin se sijaitsee Jerusalemista niin kuin länteen. Et se ei ole ihan siinä Jerusalemin lähellä, jossa sijaitsee nämä Suomi-metsät, jotka nekin aikanaan perustettiin siis Suomen valtion tai hallituksen niin kuin kunniaksi, koska he olivat niitä, Suomi oli näitä ensimmäisiä maita, jotka niin kuin kannustivat Israelin valtion perustamista. Eli ne tulee tuolta, ne oli jo siinä 50-60-luvun välissä, sillä aikavälillä sinne on perustettu 3 niin kutsuttua Suomi-metsää. Ja siellä on myöskin marsalkka Sergei Mannerheimin muistometsä ja muita. On Raamattumetsää Tiberiaksen ulottuvilla siellä ja monta muutakin. Hyvä. Kiitos Eettel tästä. Ja me tulemme todellakin kertomaan tästä Fagerholmin muistometsästä meidän liiton internetsivuilla suomi-israel.fi. Ja tulemme myös julkaisemaan siitä säännöllisesti infoa Jedidut jäsenlehdessämme. Ja jos et vielä ole meidän jäsenemme, niin nyt on todella korkea aika liittyä siihen. Saat 4 kertaa vuodessa tärkeää ja ajankohtaista tietoa Israelista. Oikein hyvää iltaa kaikille, ja on hienoa olla Israelin ystävien joukossa. Tämä Ukrainan sota, jonka kauheutta saamme koko ajan mediasta seurata, herättää itsessäni myös kysymyksen, että kun koko maailma puolustaa yhden kansakunnan itsenäisyyttä ja oikeuksia, miksi samanlaista liikehdintää ei ole Israelin kohdalla? Ja en aseta näitä vastakkain, mutta tänään teidän edessänne tässä tunnustan, että niin toivoisin näkeväni samanlaisen liikehdinnän Israelin puolesta. Saa taputtaa, kiitos. Kun tänään seuraamme tätä Venäjän brutaalia hyökkäystä Ukrainaan, niin voimme todeta, että mikään muu kansainvälinen kriisi sitten vuoden 1962 Kuuban ohjuskriisin ei ole haastanut maailman järjestystä niin kuin tämä Ukrainassa käytävä sota. Sota koskettaa myös juutalaisia. On täysin käsittämätöntä, että Putin julkesi kutsua hyökkäystä Ukrainaan yritykseksi puhdistaa Ukraina natseista. Vaikka Ukraina demokraattisesti valittu presidentti Zelenski on juutalainen. Ja hänen 3 isoisänsä veljiä kuoli holokaustissa. Tämä on selkeä esimerkki holokaustin vääristelystä. Ukrainan juutalaisten pako maasta kiihtyy jatkuvasti. Juutalaisia autetaan nyt kiireellä pitkin maareittejä Puolan, Unkarin, Slovakian ja Romanian
rajanylityspaikkojen kautta, myös Suomen kautta. Ukrainan sota merkitsee Israelille mittavaa auttamisen määrää. Asuntopula on tällä hetkellä vakava ongelma Israelissa, kun koko ajan lisää juutalaisia tulee Aliyahan myötä Israeliin eri puolilta maailmaa. Sotakin on lisännyt Ukrainan juutalaisten muuttoa Israeliin. Toinen asia on sitten Venäjän juutalaisten tila. Maassa on arvioitu olevan noin 400 000 Venäjän juutalaista, joiden elinolot ja elämän mahdollisuudet heikentyvät nyt, kun länsimaiset yhtiöt vetäytyvät Venäjältä kiihtyvään tahtiin. Venäjällä myös on nähtävissä lisääntyvää juutalaisvastaisuutta. Israelilla on tiiviit suhteet sekä Ukrainaan että Venäjään. Melko tuore Israelin pääministeri Naftali Bennett tapasi Putinin ensimmäisenä johtajana sodan käynnistyttyä. Ja myös israelilainen lääkäriryhmä on matkustanut sota-alueelle pyrkien helpottamaan kärsimyksiä. Ja kuten tiedämme, Israelilla on näissä sotaan liittyvissä asioissa aivan erityistä osaamista. Hiljattain Amnesty International syytti helmikuussa Israelia laajamittaisesta apartheidista, rotusorrosta siis. Olen iloinen siitä, että tällaisen perusteettomien lausuntojen ja syytösten aikana, jotka Suomessakin saivat valtavasti mediatilaa, niin olemme tosiaan 5.4. perustamassa eduskuntaan tätä eduskunnan antisemitismin vastaista ryhmää, jossa on siis laajan osanotto poliittisista puolueista. Olen erittäin iloinen siitä, että kutsun esittäjänä ja perustajana niin saan toimia tämän ryhmän puheenjohtajana tulevaisuudessa ja iloitsen myös siitä, että ystäväni Risto Huvila tulee toimimaan tämän ryhmän pääsihteerinä. Eduskunnan antisemitismin vastaisen ryhmän tarkoituksena on lisätä kansanedustajien ja eduskunnassa työskentelevien tuntemusta antisemitismistä, edistää tiedonkulkua ja yhteydenpitoa asiaan liittyvien toimijoiden ja eduskunnan välillä, edistää toimia ja keskustelua, jotka toteuttavat EU:n antisemitismin torjumiseksi ja juutalaisen elämäntavan vaalimiseksi julkaistun strategian tavoitteita Suomessa. Tavoitteena on antisemitismistä vapaa Suomi. Saataputta. Emme voi antaa millekään antisemitismin muodoille tilaa tässä maassa. Hyvät ystävät, toinen asia, joka meitä huolestuttaa maailman politiikassa, on se, että Iran on yhä edelleen jatkanut uraanin rikastamista yhä lähemmäksi ydinasekelpoisuutta. Yhdysvaltain ja Israelin ulkoministerit ovat varoittaneet, että aika ratkaista ydinkiista diplomaattisesti alkaa käydä vähiin. On erittäin vakavaa, jos maa rikastaa uraania 60%. Vain ydinpommeja rakentavat maat saavuttavat sen rikastusasteen. Ja Iranissa kyse on nyt lähes ydinasekelpoisesta uraanista. Eniten huolissaan lienee Israel, jonka Iranin johto on vannonut julkisesti haluavansa pyyhkiä pois maailmankartalta. Tässä kohtaa ihmettelen julkisesti, miksi Suomi on niin hiljaa. Miksi me emme niin selkeästi kuin sen vain voi ilmaista sanoa ääneen, että Iranille ei tule antaa tällaista mahdollisuutta rikastaa omaa ydinasevalmiuttaan. Meidän tulee seistä kaikin tavoin ystäviemme ja ystävämme Israelin rinnalla. Kun Iranin islamilainen tasavalta vaatii Israelin tuhoamista, kansainvälisen yhteisön on toimittava sen pysäyttämiseksi. Eikä näitä kehityskulkuja saa seurata vain sivusta. Ihmettelen syvästi sitä, että Israelin laajempaa merkitystä Lähi-idän ja maailman vakaudelle ei ymmärretä, eikä kansainvälinen yhteisö tue Israelia enemmän sen kamppaillessa terrorijärjestöjä vastaan.
Yhdysvallat, Israel ja uusi Lähi-Itä. Se on vähän näin, että kun Markku Ruotsilaa pyytää puhumaan jostakin teemasta, niin jostain syystä siihen aina lisääntyy tuo sana Yhdysvallat. Tervetuloa, professori dosentti Markku Ruotsi. Kuljetan tässä esityksessä Yhdysvaltoja koko ajan mukana, koska Yhdysvallat vaikuttaa aika paljon tähän uuteen Lähi-Itään. Uuden Lähi-Idän syntyminen on aika paljon ollut Yhdysvaltain ansiota. Mikä tämä uusi Lähi-Itä on ja Israelin asema Lähi-Idässä muuttunut olennaisella ja historiallisella tavalla viimeisen tai edellisen nelivuotiskauden aikana 2016-2020. Osa siitä muutoksesta tietysti on jo menetetty muutoksen hedelmistä ja vaarana on vieläkin suuremman osan menettäminen. Mutta yleisesti ottaen koko Suur-Lähi-idän alueella, ei vain Israelissa ja Lähi-idässä, vaan Suur-Lähi-idän alueella, siis koko tällä alueella eletään nyt olennaisesti erilaisessa suurpoliittisessa tilanteessa ja viitekehyksessä kuin ennen vuotta 2016 tätä nelivuotiskautta, joka alkoi 2016. Paikalliset toimijat, Israel ja muut toimijat vaikuttavat tämän uuden Lähi-idän muuttuneiden säännönalaisuuksien uusilla reunaehdoilla aivan uudenlaisia todellisia, formaalisia, virallisia ja epävirallisia yhteistyö- ja liittolaisuussuhteita. Vanhat viholliset ja uhat edelleen olemassa, mutta yhä useammin nämä viholliset ja uhat on Israelin ja Israelin joko virallisten tai tosiasiallisten arabiliittolaisten yhteisiä uhkia. Tulevaisuuden ennustaminen tietysti hyvin vaikeaa, mutta silti tärkeää palauttaa mieliin, kuinka suuresta muutoksesta oikeasti on kysymys ja kuinka perusteltua sen takia on puhua uudesta Lähi-idästä ja Israelin asemasta tässä uudessa Lähi-idässä tai laajemmin Suur-Lähi-idässä. Tätä esitystä jäsentää kaksi kysymystä. Koko ajan kuljetaan mukana Yhdysvaltoja, koska Yhdysvaltain toimet ja toimimattomuudet tuolla alueella on keskeisiä muutokselle tähän asti ja tulevalle muutokselle. Eli kysymys siitä, että miten ja miksi tämä uusi Lähi-idän suurpoliittinen tilanne syntyi. Ja toiseksi, miten Israelin, Yhdysvaltain ja tämän alueen muiden toimijoiden voi olettaa lähitulevaisuus toimimaan tässä uudessa tilanteessa. Siis esitän jotain näkökohtia siitä muutoksen syistä ja rakenteellisista tekijöistä, jotka jäsentävät tätä uutta Lähi-itää. Ja arvioin sitten nykytilannetta ja spekuloin sillä, mitä voi olla tulevaisuudessa tapahtumassa. Mikä muutti tilanteen maastossa niin sanotusti realiteetit kentällä oli presidentti Trumpin päätös tunnustaa Jerusalem Israelin pääkaupungiksi joulukuussa 2017 ja sitten suurlähetystö siirrettiin seuraavan vuoden kesällä. Itse asiassahan Trumpin hallinto vaan toteutti vuonna 1995 jo säädetyn lain, joka kaikki hänen edeltäjänsä siitä vuodesta 1995 lähtien olisi pitänyt toteuttaa, mutta hän loppujen lopuksi toteutti. Ja meillähän silloin kerrottiin mediasta, muistan itsekin olin sellaisessa lähetyksessä, kuinka tämä Trumpin päätös väistämättä ajaisi koko Suur-Lähi-idän alueen uuteen suureen sotaan, aina vaan syvenevään konfliktiin ja väkivallan kierteeseen. Mutta niin ei käynytkään. Mitä uutta suursota ei seurannut Lähi-idästä tästä päätöksestä. Ei myöskään mitään niin sanottua palestiinalaisten uutta kansannousua, vaan kävi päinvastoin. Yksi toisensa jälkeen Israelin arabinaapurit tai lähimaastossa olevat arabimaat eivät välittäneetkään tästä päätöksestä, vaan se rohkaisi heitä
uudenlaiseen yhteistyöhön Israelin kanssa. Rohkaisi tai teki mahdolliseksi tai pakotti. Näitä sanoja voi käyttää monia eri sanoja. Mutta joka tapauksessa tämä päätös johti siihen, että yhä useampi alueen maan keskeinen toimija irtautui siitä aivan liian kauan keinotekoisesti ylläpidetystä kuvitelmasta ja liturgiasta, että Israel ei ole, Jerusalem ei ole Israelin pääkaupunki. Ja sen sijaan lopultakin nämä alueen maat, koska tämä valintatilanne pakotettiin nyt heidän etensä, rikottiin se keinotekoinen kehikko, jota oli kauan pidetty yllä. Niin nämä aluemaat joutuivat tunnustamaan kohtaamaan todellisuuden paikan päällä. Tämä koko jähmettynyt tilanne rikkoutui. Ja päästi valloilleen voimat, jotka oli jo siis aikaisemmin olleet kehittymässä siellä tämän kuvun alla, keinotekoisesti ylläpidetyn kuvun alla. Ja lisäksi Trumpin hallinto tunnusti Golanin kukkulan tunnustamisen, useammat siirtokunnat ja niin edelleen. Nämäkään ei johtanut siihen uuteen suursotaan tai palestiinalaisten kansannousuun, josta mediassa huudettiin. Ei niin tapahtunutkaan, vaan päinvastoin tapahtui tämä. Abrahamin sopimukset joulukuussa 2020, Arabiemirikuntien liitto ja sitten Bahrain, Sudan, Marokko solmivat suhteet Israelin kanssa Trumpin hallinnon myötävaikutuksella. Lisää olisi ollut tulossa, jos ei Yhdysvalloissa olisi vaihtunut valta, ainakin Omanin valtio perutti suunnitelmat vastaavan sopimuksen tekemisestä. Ja myös Trumpin hallinnon Jared Kushnerin rauhansuunnitelma 2020 pitäisi nähdä osana tätä koko prosessia, joka olisi ratkaissut vielä lisää alueen ongelma, jos se olisi kelvannut. Jos se olisi kelvannut palestiinalaisosapuolelle, mutta se ei kelvannut. Ja sen sijasta, että he olisi lähteneet rauhansopimuksen tielle, niin jatkoivat terroristien perheenjäsenten rahallista tukemista ja saivat siitäkin Yhdysvaltain edelliseltä hallinnolta palkinnoksi edustustonsa sulkemisen Yhdysvalloissa, YK:n kautta siirretyn rahoituksen peruuttamisen. Ja Yhdysvalloissa Trumpin hallinto sääti myös edelleen voimassa olevan, mutta nyt monella tavalla kierretyn lain, Taylor Force Act, boikottiliikettä vastaan. Siis Yhdysvallat ei valtiona saa millään tavalla olla tekemisissä boikottiliikkeen kanssa tämän lain mukaan, eikä minkään sellaisen järjestön tai yrityksen tai yhtiön kanssa, joka osallistuu tähän BDS-boikottiliikkeeseen. Tämä on edelleen voimassa oleva laki, mutta sitä tällä hetkellä kierretään. Niin kuin pari päivää sitten Yhdysvaltain nykyinen Jerusalemin suurlähettiläs puhui täysin päinvastaista, siis puhui tätä lakia vastaan. No, joka tapauksessa nämä sopimukset muuttivat Suur-Lähi-idän poliittisen tilanteen voimasuhteet perustavalla tavalla. Niin sanotun palestiinalaishallinnon asia ei enää ollutkaan se kaikkein tärkein asia näillä arabimailla, jotka kävi Abrahamin sopimuksen. Ei ollut niin sanotun palestiinalaisongelman ratkaiseminen ei ollutkaan enää kaiken muun edistyksen ja yhteistyön este, vaan se näyttäytyy yhä enemmän sivuasiana myös näillä valtioilla. Ja miksi se näyttäytyy yhä enemmän sivuasiana, niin ääri-islamilaisen terrorismin uhkaa myös osa näistä valtioista, ja sitten toinen on Iranin uhka. Ja aivan uudenlainen yhteistyö, liittokunta, de facto liittokunta, rakennettiin terrorismin vastaisen sodan tehtäviin Trumpin
presidenttikaudella ensimmäinen hänen ulkomaanmatkansa. Hän suuntautui Saudi-Arabiaan silloin 2017 ja sieltä hän meni Israeliin ja sitten Vatikaaniin, jolloin käynnistettiin hyvin systemaattinen yritys uuden ääri-islamilaisen terrorismin vastaisen koalition ja Iranin vastaisen koalition liittouman rakentamiseksi, jossa yhteistyökumppaneina oli Saudi-Arabia ja Persianlahden useat maat ja Israel. Joko formaalisti, virallisesti tai sitten kulissien takana tosiasiallisesti. Ja miksi näin tapahtui? Tietenkin se on ihan yksinkertainen asia, että Israelin, Saudi-Arabian, Persianlahden valtioiden käsitykset siitä, mitkä oli heidän alueensa uhista ensisijaisia, oli yhteneväisiä. Näiden ensisijaisten uhkien pidättelemiseksi ja ratkomiseksi tarvittiin yhteistyötä. Ja Yhdysvallat oli aktiivisesti edesauttamassa tämän uudenlaisen yhteistyön alkamista. 55 valtiotahan liittyi siihen tuolla Trumpin matkalla tai oli mukana tuolla Trumpin matkalla, kun pidettiin tämä Arab Islamic American Summit, siis Yhdysvaltojen arabivaltioiden huippukokous, ja siellä perustettiin uusi terrorismin vastaisen työn keskus. Vaarana on se, että hyvin suuri osa siitä, joka Israelin ystävät saavutti Trumpin aikana, niin pala palalta vaarantui, tai joka tapauksessa vaaranta, mutta voi olla, että se menetetään. Paitsi, että Lähi-idän keskeiset valtiot toimii nyt keskenään yhteistyössä aivan toisella tavalla kuin aikaisemmin. Eli tämä on se uusi Lähi-itä, joka ei ole katoamassa. Kiitos, professori Markku Ruotsila. Markun esitys auttoi meitä ymmärtämään, että Israel joutuu tekemään isoja poliittisia päätöksiä, joita meidän ehkä on vaikea ymmärtää oman turvallisuutensa takia. Eikä pelkästään Israelin turvallisuuden takia, vaan itse olen koko ajan pelännyt sitä, toivottavasti tämä pelkoni on aiheeton, että Venäjän ja Ukrainan juutalaiset joutuisivat tässä tämänhetkisessä maailmanpoliittisessa tilanteessa Putinin panttivangeiksi. Toivottavasti näin ei tule käymään. Toivottavasti Israel onnistuu tuossa omassa diplomatiassaan, jossa se tasapainottelee erilaisten jännitteiden keskellä. Mut hyvät ystävät, täällä Balderin salissa ja hyvät katsojat Alfa TV:llä, kiitos, että olet ollut mukana tässä Israel ja uusi Lähi-itä -tapahtumassa. Ja Suomi-Israel-yhdistysten liiton ja sen jäsenyhdistysten toiminnasta saat lisätietoa internetistä osoitteessa suomi-israel.fi. Kiitos vielä mukanaolosta ja hyvää kevään jatkoa kaikille.